Tätä veistosta löytyy useista suomalaisista kodeista, sillä sitä on valmistettu 1930- ja 40-luvuilla useita satoja kappaleita. Veistoksen nimi on Kahlaaja kakkonen ja siinä on vedessä pohkeitaan myöten kahlaava nainen, jonka mallina on ollut kuvaveistäjä Väinö Aaltosen oma sisar. Mallina lähinnä asennolle, sillä ei hän ulkoisesti muistuta tuota hahmoa ollenkaan. Siinä on taiteilijalla ollut tarkoitus kuvata liikettä, muotoja, virtaviivaisuutta, ei niinkään semmoista reaalimaailmaa.